Moi. Tää on mun eka video YouTubeen, niin mä sanon heti, että mä oon tosi huono puhumaan kameralle. Mä yritän olla nyt oma itteni ja kuvitella, että joku asia edes kuuntelemassa mua. Niin voi olla, että nämä ekat videot on vähän erilaisia. Tai että mä oon vähän erilainen. Mut mä oon kyllä aika paljon tehnyt videoita silleen, että mä en laittanut nimikkeen, vaan laittanut vain itse. Niin, kyllä mä luulen, että mä osaan olla silleen oma itteni. Tai mä ainakin yritän. Mut mä oon nyt kuvannut tän jo 3. Tän ne 2 ekaa oli sellaisia, missä mä esittelin mun 10 parasta kynsälakkaa. Mutta kun se pätkäs ja silleen tuossa mun kamerassa, niin se niinku lopettaa sen kuvaamisen automaattisesti, jos siitä tulee liian pitkä, eli jotain 15 minuuttia. Niin mä en halunnut tehdä niin pitkää ekaksi videoksi ja muutenkaan mulla ei ole sitä videon muokkausohjelmaa, niin mä en voi sille yhdistää videoita yhteen. Kyllä mä muuten olisin tehnyt sen. Niin. Jos joku nyt sattuu näkemään tän, niin voisitte kommentoida alas, jos teillä on tiedossa joku hyvä ilmainen videon muokkausohjelma, millä voisi niinku editoida ja liittää semmosia videoita yhteen. Mä en kyllä tiedä, onko se YouTuben se videon muokkaus juttu hyvä. Mä en tutustunut niihin. Mutta mä yritän nyt hankkia tässä mahdollisimman nopeasti sen, että mä saan sitten tehtyä semmosia. Kun mä halusin just tehdä semmosia videoita niinku. No en mä nyt rupea sanomaan ketään pakkoja tässä, mutta semmosia jänniä. Enkä tällaisia tyhmiä, missä mä vaan puhun ja niin, vaan oikeesti jotain järkeviä. Niin ja muuten mä tiedän, okei, mä en halua yleistää, mutta mun mielestä niin on tyhmää katsoa semmosia höpöttelyvideoita, just tällaisia. Nyt mä nyt yritän tehdä tässä mahdollisimman lyhyen, ettei teille tule tylsää katsoa tätä. Ja yritän sanoa jotain järkevää, enkä vaan höpötellä. Niin nyt kun alkoi syysloma, hiihtoloma alkoi. Siis tänään on lauantai, eilen alkoi tavallaan. Niin mulla on nyt aikaa kuvata videota. Ja niinku silloin koulupäivinä, kyllä mä nyt koulupäivinäkin tuun tekemään videoita, mutta koulupäivinä yleensä se katsoi koko ajan, mutta on niin huono kuin ikkuna alas ees, sen mukaan kokoontuneessa. Niin koulupäivinä niin kun tulee kotiin vaikka 3:30 aikaa ja sitten, tai mä ainakin tuun tästä aina 3, niin 3:30 aikaa. Ja sitten kun tekee kaikki syö ja tekee läksyt, okei en mä yleensä tee koulupäiväksi. Mutta kumminkin sit kun rupes niin kuvaa videota, niin on ihan pimeetä. Ja kun huoneissa on niin huono lamppu. Tai tavallaan huono, mutta se ei valaise paljon, niin mä en oikein vois kuvata illalla, niin mä aina yritän tälleen kuvata päivällä. Ja nyt on hyvä aikaa tää viikko. Tai siis tää viikko ja ensi viikko. Niin. Kun silloin just kirjastolla me ollaan koulussa. Mut kyllä mä nyt silloinkin tuon tekemään videoita, mut varmaan enimmäkseen viikonloppuisin. Ja mä keksin, että toi tyttö kattoo mua, mut ei se haittaa. Hiihtolomalla. Me ei varmaan oikein tehdä mitään, kun kyllä iskä on vapaalla, mutta äiti on töissä, paitsi keskiviikko ja torstai, niin silloin me mennään mökille, kun me pidetään aina joka talvi hiihtokilpailut. Mitä mä puhun koko ajan? Siis pilkkikilpailut. Tai ei ole niinku oikeesti kilpailut, me vaan kaikki on silleen pilkille ja sit me aina ostetaan semmosia palkintoja. Voittaja saa valita ekana silleen. Niin. Mennään mökille. Serkku tulee kanssa, niin mun aika.
muuta me oikein tehdä. Enni tulee tänään myöhemmin meille. Oikeastaan paljon, koska kello on kohta 2, tulee 3 aikaa, niin sitten ainakin ikkunassa on kärpänen. Se on varmaan kuollut. No joo, niin me kokeillaan tai kun Ennillä on vähän ajan päästä synttärit, niin se sanoi, että tai kysyi, että voisinko lakata sille tekokylmät synttärilahjaksi. Totta kai maksan sille jotain muutakin kuin vaanikynnit, mutta se tulee kokeilemaan noita tekokynsiä, että mitkä on sopivan kokoisia. Ja tämmöinen sille muutakin tehdä. Mä ajattelin, että mä mennään hiihtämään, koska mä haluaisin hiihtää 10 kilometriä. Siitä ei vaan tulisi mitään, mä kaatuisin kesken matkan. Mä en ole koskaan hiihtänyt pitempään kuin 3 kilsaa ja se on tosi tylsää. Mä en todellakaan kyllä hiihtäjä. No joo. Mä oikeesti voisin sanoa tässä. Kumminkin sitten. Niin, muuten mä harrastan koripalloa ja tanssia. Niin mulla on koristreenit. Maanantaisin ja torstaisin tanssi on perjantaina. Niin silloin ei varmaan tuu videota. Tai no ei mulla ensi viikolla oo. Niitä hitto, tuolla on 2 kärpästä. Siinä on koko ajan jotain. Joo. Niin. Mitä mä olin sanomassa? Niin siellä on torstaisin eikä maanantaisin eikä perjantaisin varmaan tuu videota. Tai ne voi tulla, mutta mä oon kuvannut ne sit joskus muulle. Ja sit mä teen tyyliin niinku ihan tämmösiä normaaleita videoita. Kuukauden suosikkia mä ainakin teen, koska mä oikeesti tykkään niistä ja mä en muuten malta auttaa illan loppuun. Ja sillä lailla. Mä ihan varmaan unohan jotain, mitä mä pitäis sanoa. Jehuu. Joo. No, mä nyt sano enempää, ettei tästä tuu ihan liian pitkä video. Voitte tilata kanavan, jos kiinnostaa. Tai jos vaikutti kivalta. Tai jos vaikutin. Okei, toi kuulosti vähän itse. Nyt mä lopetan, ettei tästä tuu ihan tyhmää. Moikka!